Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Tervetuloa takaisin seuraamaan Prodigy Pro Tourin toista osakilpailua, joka pelataan täällä Heinolan kuvan kauniilla kippasuolla. Ja jännittävä finaalipäivä on käsillä. MPOta päästään seuraamaan ja selostamosta löytyy tuttuun tapaan Mikko Hakulinen ja Jaani Länsiö. Täältä todellakin löytyy ja tuntuu siltä, ettei meinaa tuolillaan pysyä, koska kyllä on ollut kova tasosta peliä meidän Suomen kärkipelaajilta. Ja mä odotan, että tulee tosi jännä finaalirunni. Aivan varmasti tulee. Kärkipaikkaahan meillä pitää monille uusi hahmo Joni Peltonen. Jonin yhteistulos tällä hetkellä -15, mutta myöskin Joona Heinänen pitää samaa tulosta yllä. Ja aika jännä taistelu tästä saadaan, koska kolmos sieltä löytyy Seppo Paju. Ja Sepon yhteistulos -13, eli parin heiton ero tuohon kärkikaksikkoon. Ja sitten neljäntenä meille korttiin nousee Mikael Häme. Miksu pelasi eilen todella kovan kierroksen ja tällä hetkellä yhteistulos -11, joten Jaani, kaikki on auki. Kaikki on todellakin auki. Tosi jännittävää nähdä uusi lahjakkuus Joni Peltonen Suomen isoimman kisan kärjessä. Saa nähdä, miten konkari Seppo Paju pärjää. Tässä kisassa Talissa oli jo tosi vahvaa tekemistä. Seppo tunnetaan metsien miehenä. Mikael Häme, tosi varma pelaaja. Ja Joona Heinänen pärjää etenkin noilla pitkillä väylillä, mitä radan loppuosa tuo tullessaan. Nähdään ihan varmasti todella kovatasosta frisbeegolfia. Heti ykköseltä lähdetään siivuttamaan pitkää linjaa, 167 metriä par 4, aika jyrkkään ylämäkeen. Lähdetään hakemaan suoraan. Saa taittaa lopussa vasemmalle, se ei ole yhtään paha juttu. Siinä jää ylämäkeen jokaisella lähestyttävää. Tästä lähdetään hakemaan birdia ihan varmasti. Jonilta eilen nähtiin erittäinkin varmaa pelaamista, hienoja driveja ja hyviä pitkiä puttejakin. Joni laittaa pönttöön. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten tämä nuori herrasmies pystyy kestämään tämä finaalikortin ja johtopaikan paineet. Taittaa liian aikaisin oikealle. Hän ei varmasti halunnut tuollaista heittoa, mutta jatkopaikka ei ole täysin mahdoton. Siellä näytti olevan aika hyvä aukko, josta pääsee heittämään ylämäkeen kohti koria. Ona Heinänen lähtee hakemaan kerrostalon korkusta heittoa. Johonkin se osuu, ikävä kyllä. Eikä jää ihan parhaille paikoille. Joo, ei ihan paras paikka, mutta kuitenkin lähellä ollaan sitä väylää. Ja Seppo on tähän parina päivänä painanut suht täydellisen avauksen. Nyt osuuko siihen sähkölinjaan, mutta niin paljon on poveria, että se jaksaa tulla sieltä läpi kaiken. Sepolla on järkyttävä määrä poveria tuossa hanskassa. Se on niin tyylikästä katsottava. Pieni ruoskanisku vaan ja kiekko lähtee 130 kohti ilmoja. Sitten Mikael Häme. Vähän näyttää, että taittaa myös liikaa yli, mutta palauttaako sieltä vielä? No melkein siihen väyläreunalle. Yleisö Heinolassa löytänyt paikalle. Tosi kiva nähdä nuoria frisbeegolfin harrastajia ihailemassa Suomen parhaiden heittäjien otteita Suomen ehkä parhaalla radalla. Olipa pehmeä heitto Joonalta. Näytti taas, että se lähtee jonnekin ihan taivaaseen, mutta sieltä sitä poveria on niin paljon taustalla, että se vaan jaksaa liitää sieltä. Joo, ja tuli alas kuin liimattuna. Näytti siltä, että Jonilla jäi vähän vajaaksi. Avaa Joonalle mahdollisuuden lähteä heti omille teille. Ja se ottaa sieltä suht korkealla vielä mäntyyn osumaan ja jää kyllä kauas. Taitaa olla Miksulla enää mahdollisuus pelata paaria tästä väylästä. Ja nyt näette, Seppo on heittänyt lähes identtiset heitot jokaisella kolmella kierroksella.
Väinö Mäkelääkin huvittaa vähän. En usko, että nauroi Seppo Pajuneitolle. Uskoin, että Väinö siellä nauriskeli sitä, että ai se on tällaista olla seuraamassa kerrankin tätä kärkikorttia täällä yleisössä. Kyllä, näinpä. Ja näin sieltä Mikael Häme laittoi vaan lähärin korille. Jonilla on mahdollisuus. Siinä nähtiin, Joni on kyllä hyvä puttaja ja eilenkin laittoi pitkiä putteja pönttöön, niin tommonen on vielä ihan mahdollinen Jonille. Seppo Paju signature luukissaan. Pitkä ihan valkoinen upottaa heti kierroksen alkuun, näyttää, että tällaista tämä tulee olemaan, jätkät. Katsokaa ja ihailkaa. Oh, 18 metrinen putti alkuun ja pieneen ylämäkeen. Huhhuh, mikä startti. Kyllä, eikä ilmekään väärähdä. Vähän nyrkki heilahtaa ilmaa. Käydään hakemaan kiekko pois ja lähdetään seuraavalle väylälle. Tänne on tultu pelaamaan, Seppo näyttää. No. Se meni vähän laitaan, mutta sehän ei haittaa. Tässä olisi Joona Heinäsellä mahdollisuus ottaa yksinään johtopaikka. Ja kyllä ottaa sen mahdollisuuden. Käyttää hyödykseen, avaa ensimmäisen väylän helpohkon näköisellä birdillä ja Joni joutuu toteamaan, että kyllähän tässä joutuu itse asiassa pelaamaan ihan täysillä loppuun saakka. Kakkosväylää pelataan alamäkeen 92 metriä par 3. Sen verran pitää vauhtia olla kiekossa, että pääsee näiden kivien yli, mutta ei yhtään liikaa. Greeni on liukasta tekonurmea. Siitä tulee helpot skipit jopa tonne vasemmalle tai korin yli auttiin, eli vauhtikontrollia kysytään. Tällä kierroksella tämä on pelattu toiseksi helpoimpana väylänä 2,71 keskiarvolla. Se on täydellinen avaus Joona Heinäseltä. Mutta nähdään se, kuinka liukas toi korin alusta on. Siihen ei passaa laittaa yhtään liikaa kulmaa kiekkoon. Se pitää liuuttaa sinne samettisella pehmeydellä, just niin kuin Seppo Paju on tekemässä. Ja 10 senttiä korkeampi, niin se olisi ollut siellä. Nyt jää pitkä putti. Vikkanen on liian vakaa kiekko nyt Jonilla ja taistelee sinne vasempaan laitaan. On kyllä putti etäisyyksillä, mutta siinä saattaa olla pari pientä keppiä edessä. Tämä näyttää todella hyvältä. Mikael Häme liuuttaa siihen 5 metriin. Täydellinen suoritus, jätetään reippaasti vajaaksi korista ja luotetaan loppuliukuun. Näin Seppo on tulosta. Identtisellä paikalla niin kuin edellisellä väylällä, 18 metriä matkaa korille. Ja ei ole totta. Uppoi. Sen näki puolessa välissä ilmalentoa, että kyllä se sinne uppoo joka tapauksessa. Ja siinä vähän Sepon ilmeessä okay. Oli sellaista pientä hymynkarretta siellä, että onhan se nyt, jos sä aloitat kierroksen kahdella 18-metrisellä putilla, niin morjesta päivää. Näin, no ja koti pizza lähettää terveiset, että slicea täältä vaan. No niin. Sellainen startti Metsien kuninkaalta. Ei siellä Seppo kyllä anna yhtään siimaa, vaan näyttää, että kyllä täältäkin vielä tullaan. Tämmönen startti saadaan heti alkurundiin. Tästähän voi tulla aikamoinen taistelu. Jes, no, tätä me ollaan odotettu. Tätä ollaan todellakin odotettu. Pelataan kuitenkin Suomen kovat tasoisinta touria.
Ja Joona Heinänen nakuttaa rutiiniomaisen birdin. Tässä se näkee, että Seppo ja Joona kumpikin ottanut kaksi birdiä peräkkäin, mutta Seppo on saanut sen näyttämään paljon hienommalta. Tuloskortti ei kerro aina kaikkea. Väylä 3, 94 metriä, par 3. Lähdetään hakemaan mäntyjen välistä suoraan heittoon. Pikkasen oikealle ensin ja sitten lopussa ehkä pikkasen saa tulla vasemmallekin. Liian pitkäksi ei passaa heittää korjo harjun päällä. Liian pitkät heitot menee paljon pidemmälle kuin mitä poveria alun perin oli laittanut. Ja edelliseltä väylältä, kun Seppo ottaa birdin, nousee samaan tulokseen Joni Peltosen kanssa. Joni on ottanut nyt pari paaria, niin kuin tässä nyt nähtiin Joona, Seppo, birdit, niin nyt täytyisi Joni laittaa peli käyntiin, jotta ei putoa tästä kelkasta heti alkumetreille. Olin sanomassa, että täydellisen näköinen linja, vaan kyllä se vähän liian aikaisin oikealle taitto. Ja nyt oli just, oli taittamassa liikaa oikealle, mutta lopputulos olikin kauheasti väylän vasemmassa reunassa. Nyt olisi Jonilla ovi auki niin sanotusti ja hyvältä näyttää. Ja hyvät osumat sinne 7-8 metriä. Siinä on vaikea paikka lähteä kärkipaikalta pelaamaan ja sitten huomaa pari väylän jälkeen, että sieltä tullaan yhtäkkiä ohi, mitäs nyt tehdään. Ei muuta kuin pää kylmänä ja omaa peliä. Ai pahat roolit siellä Miksulle. No, ei onneksi mene sinne kympiringin ulkopuolelle kuitenkaan. Pehmeä heitto. Forella Seppo Paju leijuttaa korin alle. En usko, että Joona haki tota sisään. Hän otti varmaan päälle tämän. Varmaan ihan fiksu ratkaisu. Ja näin sieltä. Noin. Joni Peltonen ottaa sen birdin juuri oikeaan kohtaan, kun muut tästä kärkikortista on pelaamassa. Vähintään paaria, niin nyt saadaan heitto kiinni Joonaa ja Seppoa. Pomputtaa yli alaraadan just ja just. Sehän riittää. Seppo ja Joona saa nostella itselleen kolmoset sieltä pois kuleksimasta. Ja tilanne vaan entisestään menee jännemmäksi. Nyt sieltä Joni nousee sitten heitolla Sepon ohi ja heiton päähän Joonasta. Nelonen radan vaikein väylä, 133 metriä, par 3. Väylän oikeaan laitaan ei passaa joutua. Sen sijaan haetaan suoraan mäntyjen välistä ja sitten vasta oikealle jyrkkään alamäkeen. Tässä on nähty ihan karvasevia tuloksia ja ei juuri lainkaan birdejä koko tämän kahden vuoden aikana, kun Kippason championship layoutti on pelattu. Tämä on todella paholaismainen väylä. Niin on, ja statistiikka sen meille myös todistaa. Tämä on ollut vaikein väylä tällä kierroksella, pelattu 3,67 keskiarvolla, mutta Joni Peltonen vetää. Uhuh, mikä avaus. Tämä on se oppikirjan mukainen avaus. Forella vaan. Tiukasti oikealle lopussa ja skipit perään. Tuossa olisi voinut vielä tapahtua hyvät rollit.
hyvältä näyttää myös Joona Heinäsen heitto. Ja sitten rolleja vaan loppuu. Eipä tullut, mutta todella hienot avaukset. Nyt kaksi foreheittoa, lähes täydelliset. Ja nähdäänkö taas rolleri Seppo Pajulta? Seppo on kaksi edellistä kierrosta pelannut sitä ja kyllä, taas lähdetään hakemaan. Sun ja nythän on ehkä kalibroinut tämän oikein. Joo, no jää onneksi siihen reunalle. Johonkin pieneen näreeseen se ilmeisesti osu. Ja nyt on riskipeli. Se on tulos tai ulos ja... No se on tulos, se on tulos, se on tulos. Huh. No niin, toi oli jyrkänteen reunalla koko ajan. Se oli niin menossa oikeille mäntymetsään ja se olisi ollut kuolemaksi. Näin. Riskinotto kannatti Mikael Hämellä. Mikael Häme pääsee hakemaan birdieitä väylällä numero 4. Oi oi. Nyt joutuu Seppo Paju taas pistämään pitkää puttia. Kysymys kuuluu, hakeeko Joona Heinänen tätä tosissaan sisään? Ei. Ei varmasti sinne korin alle. Mutta vaan. Täydellinen lähestyminen. Yleisö ei osannut ihan ehkä arvostaa tota. Se on todella vaikea heitto. Joni lähti hakemaan melkoisella riskillä. Tuossa olisi voinut käydä pahastikin, mutta Jonilla on sen verran taitoa, että hän osaa laskea, että vaikka yrittää sisään, niin pitkäksi ei mennä. Seppo pelaa varmaa peliä, ei lähde edes yrittämään tuosta, pelaa vaan pogia. Tuleeko mahdottomasta mahdollinen Mikael Häme birdie paikalla? Vähän liian vajaaksi jää ja no ei onneksi rollaa liian pitkälle. No, mutta jos olet tällä väylällä edes birdie chanceillä, se on jo kova suoritus. Hieno putti sinne Prodigy-korin ylälaitaan ja siitä alas. Näin sieltä Mikael Hämekin. Ottaa kuitenkin paria. Tässä kun katselen taulukkoa, niin ainoastaan yksi birdi tällä kierroksella tähän väylään. Jaakko Ikonen onnittelut siitä. Väylä numero 5, 94 metriä par 3. Mäntyjen halki ensin oikealle, sitten vasemmalle ja vaikeuttahan piisaa sellaista kinkkistä pikkunättiä vaikeutta. Väylähän ei ole pitkä, mutta tarkka pitää olla ja pitää tuntea kiekkonsa, jos haluaa tuonne korille. Tai sitten luottaa ihan silkkaan tuuriin ja painella päin puita ja katsoa, mitä tapahtuu. Joni lähtee pikkasen liian suoraksi. Onneksi osui ja jää siihen 11 metrin tuntumaan. Tämä näyttää todella hyvältä. Nyt vaan äkkiä vasemmalle. Aika lailla saman näköinen heitto kuin Jonilla ja samanlainen lopputuloskin. Metri kauemmas ehkä jää Joona Heinänen. Nyt Mikael Häme joutuu taistelemaan paarinsa eteen tuosta paikasta. Vaihtoehtoja on paljon, mutta puita on sitäkin enemmän. Siinä se olla tiukka katse kohti sitä väylää, saako, ei saa ihan taitettua midaria tarpeeksi ja osuu siihen puihin ja kimpoilee oikealle. Aika mielenkiintoista, että tässä oltiin jo äsken lähellä
tasatulosta kolmen kärjen kanssa, ja nyt siellä on sitten yhtäkkiä tullut taas muutamien heittojen eroja. Kyllä tämä elää aika paljon tämä kortti täällä kippasuolla. Sormi rolleri tietää aina, että sä oot vaikeuksissa. Joona Heinänen ei halua katsoa tuota kiekkoa. Se täytyy sanoa, että vaikka pelataan voitosta ja ollaan kärkikamppailussa Suomen korkeimmalla tasolla, niin kaikki pelaajat toivoo toisille aina hyvää ja mieluummin omalla hyvällä suorituksella voittaa kuin toisten epäonnella. Sitä ei koskaan toivo kellekään, että toinen epäonnistuu heitossaan. Ja kyllä se tuosta Joonakin ilmeistä näki, että kyllähän toivoi näkevänsä parempaa lopputulosta Mikael Hämeen sormirollerilta. No, miksi sulle jää siihen vielä pitkä putti ja siinä vielä mallailee linjaa toista. Säätän ehkä vähän korkeammalta hakeen, niin olisi jaksanut liitää lähemmäs koria. No. Ei ne kaikki uppoa Joona Heinäselläkään. Ja siellä oli Jonillakin ikävästi noin muutama risu siinä edessä, joutui vähän yli niitten yrittää putata. Ei saa täyttä poveria taakse. Tuskanen huokaus Seppo Pajulta. Ponneton puttiyritys. Siinä jäi jotain ylimääräistä käden ja kiekon väliin oli jäänyt. No, se oli Bogin pelastus Mikael Hämeltä. Voi sanoa, että todella pelasti sen Bogin. Pitkän putin oli Miksu siihen itselleen jättänyt, mutta sieltä kuitenkin Bogi ja sitten korttiin, niin kuin myös tässä on tulossa Seppo Pajulle ja Joona Heinänen ja Joni Peltonen. Sieltä sitten paarit korttiin ja homma eteenpäin. Näyttäisi vähän siltä, että tästä on tulossa Joonan ja Jonin kaksinkamppailu. Ei tietenkään koskaan voi lukea pois Seppo Pajua tai Mikael Hämettä, sitä en sano, mutta nyt on etumatka ruvennut repeämään jo sen verran kovaksi, että vaikeuksia pitää olla ja erinomaisia suorituksia sitten taas Mikaelilta ja Sepolta. Väylä Kuusan on just sellainen väylä, jossa voi tapahtua mitä tahansa, 217 metriä par 4. Koitetaan pysyä keskellä väylää mielellään vähän oikealla puolella, jotta ei tarvitse heittää kovin jyrkkää hyseriä tuohon jyrkkään rinteeseen, josta melkein aina heitot lähtee pyörimään alaspäin, jos kulma ei ole täydellinen. Ei pieni osuma. Onneksi ei mene sinne alas asti, jää siihen ylös, mutta on siellä Jonilla vaikeat jatkopaikat ja tälläkin kierroksella tämä lukeutuu yhteen vaikeimmista väylistä. Tällä kertaa tämä on ollut toiseksi vaikein. 4,49 keskiarvolla on tätä pelattu. No nyt. Nyt lähti todella täydellistä linjaa hakemaan. Se jää hankalaan paikkaan. Ei riitä, että siinä on vähän mäntyjä edessä, mutta toi loppusijoituspaikka on liikaa vasemmalla. Sieltä joutuu heittää tosi korkeata hyseriä. Näytti paljon paremmalta hetki aikaa kuin mikä lopputulos olikaan. Tämäkin näyttää. No, taistelee sinne nyt pienet rollit alaspäin. No ei pahimmalla paikalla kuitenkaan. Sama riski siellä edelleenkin vaan. Niin mä luulen, että kaikki pelaajat halusivat mieluummin olla enemmän oikealla kuin vasemmalla. Seppo lähtee siinä falkkorilla hakemaan, mutta tämäkin suuntaa liikaa sinne vasemmalle. No, pysähtyy siihen Joonan kiekon viereen. Vielä
Aika joutuu kovastikin tiirailemaan, että mihinkähän aukkoon tässä pitäisi hakea. No siihen aukkoon juurikin. Paitsi kyllä sieltä tuli joku puu, sieltä loppujen lopuksi tuli kuitenkin. Jaha, Seppo on ottanut sweaterin pois päältä. Nyt ollaan tosissaan. Nyt lähdetään tekemään hommia. Siinä Sepolla on kyllä noin valitettavat kaksi bogia taustalla. Nyt se täytyy se kone viimeistään alkaa käynnistymään. Valitettavasti näyttää osuvan siinä puuhun ja jäädään kyllä vielä kauas korista. Tämä on aikana riski biistis, kun lähdetään heittämään fore antsaa. No, ehti suoristaa kuitenkin kiekko sen verran, kun osui puusta ja tuli pehmeästi alas. Sentään. Näyttää todella hyvältä. Nyt vaan tarpeeksi ylös. Ei. Huh, ei rollannut kerrankin ihan alas asti, vaan meni pari metriä siellä miksu. Kattelikin, että ai ai, huh, onneksi ei lähtenyt. Oi, oi. Nyt Joni Peltonen tekee tämän homma itselleen aika vaikeaksi. Joonalla on hyvät saumat ottaa tällä väylällä yksi heitto lisää kaulaa. Näin myös Sepolla näyttää, että sieltä on taas lisää bokia valitettavasti tulossa. Ja finaalikierros on kyllä ehkä vähiten se paikka, missä haluat ottaa kolme bokia putkeen. Toikin Sepo heitto näytti vähän semmoiselta epätoivoiselta, että katsotaan nyt, että mihin se kiekko osuu ja osuuko mihinkään, jos tuonne ylös vaan sen laittaa. Se on aika tuttua mentaliteettia tällä radalla. Tämä on niin täynnä tällaista pikkurisukkoa siellä täällä. Vielä jää aika pitkä putti Sepolle. No, joo, no pääsi sieltä vähän koittamaan. Kyllä, paaro tässä tosi hyvä. Nyt Joona saa Joniin varmasti ainakin yhden heiton lisää. Sieltä Seppo sitten naulaa kuitenkin vaan bokin tähän näin, mutta kolme bokia putkeen tarkoittaa, että Joona saa kyllä aika ison etumatkan siihen. Joona on tällä hetkellä miinus 17, eli viiden heiton ero. Ja nyt vielä kun Joni Peltonenkin ottaa siihen bokin, niin pikkasen Joona Heinänen saa lisää hengitystilaa. Joo, kyllä toi bogijuna alkaa näyttää tosi pahalta, kun se hehkuu punaisena, niin se alkaa yhtäkkiä vaan levitä edessä. Ja voi olla, että tulee jopa vähän semmoinen paniikki, että mitäs tässä nyt oikein tapahtuu. Kolme bogia putkeen. Lähti niin hyvin käyntiin Seppo Pajun kierros kahdella jättimäisellä bugilla. Hyvä mummo. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Legendaarinen ylämummo. Se on voittajan valinta. Kotipizzasta. Väylä 7, 96 metriä, par 3. Heitetään alamäkeen. Lähdetään hakemaan jommalta kummalta puolelta tätä mäntyä, joka jäi juuri tuohon kameran vasemmalle puolelle. Lopussa taas vauhtihallinta nousee arvoon arvaamattomaan, koska pitkäksi ei vaan voi heittää. Sieltä ei ole mitään tehtävissä ja pahimmassa tapauksessa kiekko joutuu OB:lle. Kuvan taka-alalla Seppo Paju näyttää kiekon hallintaa myöskin paikallaan. Ja siinä on nyt Sepolla kova työ saada toi homma kääntymään, mutta nyt kun Joona
epäonnistuu avauksessa, niin tässä olisi nyt se tärkeä paikka. Nämä on sellaisia hetkiä, että näitä ei voi jättää finaalikierroksella käyttämättä. Joni Peltonen lähtee selvästi mallaamaan nyt väylän oikeata reunaa ja sieltä lopussa vasemmalle. Näytti olevan A2 kädessä, eli vakaata kiekkoa haetta. No, taistelee sieltä hienosti. Ehkä hän haki sittenkin väylän vasemmalta puolelta, en tiedä, mutta elekieli näytti siltä, että mennään oikealta, mutta ei olisi eka kerta, kun mä oon täysin hakoteilla. Seppokin siellä vakaa, uusi midari MX1 lähtee hakemaan ja tulee siihen kympiringin reunalle. Nyt olisi mahdollisuus Jonilla ja Sepolla ottaa heitto Joonaa kiinni. Joonalla on tietysti tämä, että ollaan nyt niin kaukana, että en usko, että lähdetään riskiä ottaa, eikä lähdekään vaan pelaa siihen korin alle. Samanlaista heittoa Mikael Hämemallaa kuin Joona Heinänen just äsken. Ottaa mallia, että okei, mä laitan samanlaisen. Näin, käyttää Seppo Paju nyt tilaisuuden hyväkseen ja saa vähän helpotusta tuohon 3 bogin putkeensa. Se oli kisan kannalta tärkeä putti. Nyt Sepolla on vielä mahdollisuus pysyä kyydissä mukana niin sanotusti. Kyllä, ja saa vähän turvallisempaa etumatkaa myös Mikael Hämeeseen nähden. Tärkeä paar. Heikon avauksen jälkeen Mikael Häme. Ja Joni Peltonen, se on tullut ihan se, ei kaukana bullseye hitistä. Joo, ja tämä tekee tämän taas vähän jännemmäksi. Näyttäisi siltä, että tilanteet on elämässä vähän koko ajan. Tässä ei kannata ruveta julistamaan yhtään mitään lopputuloksia ennen kuin viimeinen väylä on pelattu. Väylä 8 kippa, se on Kaunotar, sellaiseksi mä oon nimennyt. Pituutta 222 metriä, par 4. Lähdetään pyssyttelemään täysillä kohti tätä aukkoa ja koitetaan olla lopussa mieluummin vähän enemmän vasemmalla kuin oikealla. Sieltä jää joko jyrkkä Anheuseri tai Fore lähestyminen korille, joka on jyrkässä ylämäessä jälleen kerran. Parhaassa tapauksessa tietysti lähäri osuu tuohon tasanteelle, mutta se on aika pieni paikka. Tämä on myös ollut vaikeammasta päästä tämä väylä neljänneksi vaikein tällä kierroksella 4,26 keskiarvolla tätä on pelattu. Vähän liikaa oikealle taittaa nyt Joni Peltosen heitto. Mä luulen, että birdille voi heittää hyvästi tuossa vaiheessa. Sinne oikealle karkaa Seponkin avaus, osuu vähän oksiin, mutta taistelee todella pitkään. Tuossa tulee hyvin, hienosti tulee sieltä. Ehkä vähän onnenkantamoisella puiden läpi. Ei haittaa. Kaikki otetaan, tuurit ja taidot otetaan kyllä. Ilomieli kaikki vastaa. Ai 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 ai, sen ohi kun olisi tullut, niin se olisi tullut. Jos olisi tullut sen männy ohi, niin oltaisiin oltu todella pitkällä. Mä en lakkaa ihmettelemästä tota Joona Heinäsen voimaa. Se ei näytä miltään ja sinne se vaan lähtee. Kiekko lähtee aivan tajuttomalla voimalla. Siinä on nyt ja kaikki pelaajat. Sieltä puiden läpi loppujen lopuksi. Kaikki on kuitenkin on hieman tää siellä oikeassa laidassa. Ja Joni Peltonen ensimmäiseksi. Ja no, on siinä joku aukko.
aivan selkeä aukko. Ja katos mitkä. No eipä kuule mitään, eipä mitään, eipä mitään. Siinä on kyllä, sanoin jo, että voi Birdille heittää hyvästit ja Joni Peltonen näyttää, että ole sinä poika hiljaa ja katso. Minä? No hiljaa mä en pysy, mutta kyllä katson ihan mielelläni. Niin, työt tässä täytyy tehdä, että huonoksi menee, että jos tuossa hiljaa ruvetaan olla. Mutta katsotaan, katsotaan kyllä ja varmasti nautitaan siitä, mitä nähdään. Hankalan näköinen asento. Ja siinä on luvassa nyt toinen vähän saman näköinen heitto Joona Heinäsellä. Tämä on kyllä aivan keskellä väylää. Se tuli kyllä hienosti sieltä ja nyt vaan täytyisi jäädä. Ai ja ai kun nousee. Nyt oli epäonninen. Hoi voi. No, toi on tietysti kaikkien pelaajien tiedossa, että jos se siihen osuu, niin noinhan siinä käy. Koska se voi pelata myös näin. Mm. Vähän eri kulmassa. Puolittainen yritys Mikael Hävältä jää tosi hyvin kuitenkin tuolle ihan mikroskooppiselle laiturille jo kori on istutettu. Oi, oi, hyvä. Älä nyt lähde enää rollaamaan. Hyvä, pysähtyy. Ei se paljosta ollut kiinni, ettei Seppo sieltä saanut puserrettua kuitenkin birdiä vielä. Niin, tai bogia. Niin. Tuon rollin jälkeen. Mutta no niin, näin. Birdie oli jo avausheiton jälkeen unohdettu, mutta siellä se korttiin vaan kuitenkin laitettiin. Ja se oli Joni Peltoselle kyllä tärkeä birdie, koska tässä on nyt sitten Joona Heinänen puttaamassa paaria ja sen Joona laittaa pönttöä ja tilanne tarkoittaa sitä, että siellä on taas kärki siellä tasatulos. Näin, kyllä tällaista thrilleriä katsoo aika mielellään. Tilanteet vaihtelee koko ajan. Väylä 9, backnine päätös, väylä 107 metriä ylämäkeen, par 3. Tuntuu 130 metriseltä, lähdetään heittämään tätä oikeata puolta hyserillä. Heitetään vapautusalueen yli, eli jos puihin osutaan heti alussa, niin tie vie dropparille. Mutta siitä ei tule rangaistusta, niin ei mitään hätää. Joni lähtee siellä Halo Dessulla hakemaan ja huhhua. Jaha. Siitä voidaan napsasta birdie. Joni Peltonen on kyllä nyt osoittautunut todella kovaksi luuksi. Hän oli mulle tuntematon pelaaja ennen tätä kisaa, ei ole enää, enkä usko, että on kellekään muullekaan Suomessa. On kyllä ottanut paikkansa tässä näköjään. Seppo Pajukin sieltä painaa F1-sensä ja tulee sinne samoille etäisyyksille, mihin Joni Peltosenkin avaus. Myös Joona Heinänen pääsee hyville puttipaikoille. Nähdäänköhän tässä Starframea? No nyt on ainakin paineet heitetty Mikael Hämeelle. Siinä on 3 aika lailla täydellistä avausta. Katsotaan, pystyykö Miksu vielä toistamaan 4. kerran sen sinne. Linja on hyvä. Näyttää. Ja joo, kyllä sinne vain. Tulee. Sinne se tulee.
Nyt on mielenkiintoista, saadaanko etuysi päättymään jopa Star Frameen. Kaikilla on siihen nyt sitten avaimet ja tämä väylä on pelattu kuitenkin pikkasen yli paarin. Tämä on pelattu 3.02 keskiarvolla. Se on se vapautusalue siinä heti ekana edessä. Se tekee tästä vähän hankalamman. Näin. Otetaan se sinne. Joo, ja otetaan slicea siitä heti. Todella hieno putti ylämäkeen Mikael Hämeltään. Viimeiset ketjut nappaa. Loistava suoritus. Huhhuh, kovaa menoa nyt tältä kärkiporukalta. Kyllä se näin on. Päätetään back nine Star Frameen, näytetään, että tässä on tämän kisan 4 parasta pelaajaa ja pulinat pois. Kovaa suorittamista kaikilta. Näin saadaan sitten etuysi päätökseen ja kohta päästään ihmettelemään kärkiryhmän tuloskortteja. Ja Joona Heinänen siellä pelannut puhdasta peliä. 3 birdiä, ei yhtään bogia, muilla vähän enemmän väriä kortissa, mutta tilanne on se, että Joni Peltonen ja Joona Heinänen jakaa vieläkin kärkisijaa tasatuloksella -18. Joo, tilannehän ei sinänsä muuttunut miksikään näiden kahden kärkijätkän osalta, että tasassa mennään. Ja Christian Kuaksa noussut sinne neljänneksi ohi Mikael Hämeen. Lauri Lehtinen ja Matias Villotakin tullut mukaan gameihin. Joo, ei tässä ole vielä mitään annettu. Kärjellä pieni karkumatka, mutta vähintään nyt kolmossijasta kaikki on auki. Joo, kyllä vähän sykkeet nousi. Ei mitään, jäädä jännittämään kohtaa ja mennään katsoa takaisin.